Tämä glögi on ihan liian hyvää. Puhutaan hieman joulukoristeista ja joululahjojen antamisesta. Eli uskotaan, että joulukoristeiluperinne on lähtöisin mahdollisesti muinaista Roomasta ja Saturnaalia juhlasta. Saturnaalia juhlittiin Saturnus Jumalan kunniaksi ja Saturnus oli myös maanviljelyn jumala. Eli Saturnaalia juhlassa nämä muinaiset roomalaiset he ripustivat metallisia koristeita ja ornamentteja talojen ulkopuolelle sekä myös ikivihreitä oksia. Monesti nämä ornamentit, joita ripustettiin talojen ulkopuolelle, ne kuvastivat jollain lailla Saturnusjumalaa, eli ne olivat tavallaan jumalafiguureja. Ja Saturnus oli perheiden suojelijajumala. Ja näitä vihreitä oksia myös ripustettiin ja köynnöksiä, koska Saturnus oli myös maanviljelyn jumala. Ja talvella maa oli paljas. Saturnus palasi näihin aikoihin ihmisten elämään. Ja muinaiset germaaniheimot, he koristelivat kotinsa kynttilöillä, hedelmillä sekä köynnöksillä Votan jumalan kunniaksi. Ja Votan on Uudin jumalan vanha germaaninen nimi. Ja myöhemmin tämä perinne myös levisi Skandinaaviaan, jossa sama tehtiin Uudin jumalalle. Muinasta Roomasta tiedetään myös se, että Saturnaalien juhlassa ihmiset antoivat pieniä lahjoja toisilleen. Eli sieltä osittain tulee lahjojen jakoperinne. Ja myös tiedetään, että Pyhä Nikolaus ennen vanhaan muinaisessa Turkissa jakoi lahjoja köyhille ja hänestä on lähtenyt tämä joulupukkimyyttiperinne liikkeelle yhden version mukaan. Sitten tietysti kristillisessä traditiossa Jeesukselle toi lahjoja 3 itämaantietäjää. Mutta tämä suuri kaupallinen lahjojen antobuumi, jota nyt ollaan eletty pitkän aikaa, se alkoi varsinaisesti vasta 200 vuotta sitten. Se alkoi teollisen vallankumouksen myötä. Toisin sanoen, aina kun ihmisten varallisuustaso on noussut, joululahjojen antamisen määrä on kasvanut. Ennen 1900-lukua oli itse asiassa tavallisempaa, että ihmiset antoivat lahjoja toisilleen uuden vuoden aikaan, koska uusi vuosi oli tavallaan se siirtymäriitti aina seuraavaan vaiheeseen. Keskiään Ranskassa nunnat antoivat ruokaa ja vaatteita köyhille aina Pyhän Nikolauksen aaton päivänä, olisiko se, se taitaa olla 5. joulukuuta. Kuitenkin näillä lahjojen jaolla ja sitten näillä joulukoristeilla niillä on hyvin pitkät perinteet ja ne tulevat kaikki hieman eri traditioista. Moi moi!